Okei, tässä striimissä me pelataan Antarktikaa ja Dorsia, Elite, Kamu Ua, Carlos ja Kruvel. Let's do this. Okei, siinä. Do this, let's go! Yes. Yeah. Että Kruvel tulee aurafarmaan niin paljon nyt. Mistä sä olit nuo kengät? Kengät. Sieltä alusta. Niin, Mennään mäkään hakee, sori. ei mitään. Kruvel. Katsotaan Kruvel taas hukkuu. Mä vaan juoksen sukkapäällä täällä Etelämannereella. Etelä-Manner. Yes. Oota siellä. Okei. Tulen täältä. Juu. Carlos. Vitsi, tässä pelissä ei voi sprinttaa. Tyypit. Mitä? Mitä Kari? Okei, let's go. Joo, mä käyn. Let's go. Ei saa Ei hukkua. hukuta. No niin. Mä Kruvel on niin nopea. Se on jo tuolla. Niin. Ruvel on sikanopeaa. Veteluola. Spriteluola. Luola. Ruvel on luolassa. Spriteluolassa sanoo. Sprite. Sprite on hyvä. Oi. Hyvä. Nikela Carlos. Ja Ua. Wow. Okei. Let's go, guys. Yes, let's go. Up. Älkää tippuko. Joo. Aika selvä. Kruvel on niin hyvä Osalla- tässä pelissä. Jos miehellä kuolee, niin me mennään vaan eteenpäin. Me ei saa pysähtyä. Okei. Joo. Ajatellaan sillä, että tää on niinku oikeeta elämää. Että tulee hypotermia. Ja syödään paikoiltaan. No tyyliin. Mutta joskus pitää kyllä ottaa, jos pitää. Täällä oli vähän hankala hyppy muistaakseni. Täällä Joo, mä Kruvel muistan kerran kuulin. kuoli. Eiks toi Mä kuolin täällä kerran muistaakseni. Kruvelhan tippui yhden kerran? Joo, ja mäkin. Oho. Okei, eli... Hou! Oi! Nice! Kauanko ajattelit Joo, pelata? mä oon OG Parkour. Niin mä oon ihan hyvä tässä kamassa. Kauanko ojas pelaa? Häh? Kauanko pelasit? Oi! Ui. Sä Oliko sanoit, sulla on joku pelottavaa? 2 tuntia. Joo, kun mulla on taas harrastuksia. Mut kyllä Okei. kyllä mä... Oi. Oho, mä melkein tipuin. Ei mitään. 2 tuntia on tarpeeksi. No niin. Kyllä. Ei tarvii niinku tästä tehdä mitään 5 tunnin. Niin. Carlos! Nehän on yleensä ainakin jotain... Okei. 20 minuuttia. Speedrunnasi. Yleensä ne sun streamit. Speedrunnataan tää kama. Carlos, milloin tulee uusi Kamua-räppi? En tiedä. Okei. Kamu Ua diss track. Miks sä edes teit sen? Et sä tykkää Kamu Uasta? Tykkään. Vai oliks se vaan vitsi? Vitsi. Joo. Let's go. Tossa voi Kuka tippua. Okei, hyvä. Hetkonen. Miksei mulla oo shift-blockia päällä? Mitä mä teen? Ei mullakaan ollut. Miten mä menetin mun... Oh no. Tässä on fall damage. Wow. Okei, tää on helppo. Ruvel Aurofarma. Aina se on forma. Aurafarmaa. No, Se on sen niinku... Hei, mä näen, se tuntuu siltä, että niinku sprinttaatte. Mutta meitä niin nopea. No mä oon täällä sun tippu. kanssa. Häh? Häh? Ruvel tippu. Ei, Eikä. Ei. Ruvel. Eikä. Pitää katsoa, onko siellä Ruvel. mitään tietä. Yes. Oi! Oh my god. Se aura on iso. Kruvel aurafarmaa. Legit. Niin, se selvisi kuolemankin. No. Kruvel ei osaa muistaakseni pelaa Dorsia kauhean hyvin. Yritettiin pelaa sen Mä kai, menetin se niin kuoli. paljon auraa siinä, kun mä kuolin 100. Ai joo.
Mä Se vihaan sillä niitä... jotenkin glitsas se, et sä tiedätkö te sen figuren? Joo. Niin se meni siitä hissin läpi Ai joo. siinä sataovessa. Heiluuks tää jotenkin? Ei. Cap Mun 1. kamera sillä heiluu. Jes. Täällä viimeksi loppu se video. Niin nyt ei jatkuu. Loppuuko se tähän se video? Eikä? That's fine. Ota venä. Dutch Wanderlinde. Easy. No onkin. Carlos, Okay. Me ollaan checkpoint. annan Let's tämän go. puhelimen sille, kuka ajoi minun päätä eilen. Kuka se oli itse asiassa? Greg. Se on tosi hyvä Greg. ajaja. Se ajaa bussilla. Tää on hankala Oh kohta. no. Ainakin viimeksi Oi, Carloksella oli vähän hankaluuksia. Okei, ei tää ollutkaan niin hankala. Oho, mä Kyllä mä tipuin. menin. Se niinku Kato. tuuli niinku, anna sen tuulen niinku kääntää sua niinku miten se... Joo. Kuka putoon tosta? Vitsin tyhmä. No voimme ottaa. Tai, ota. Miks tää on niin kova tossa kohtaa? No... Joskus kohta vähän hankalampi. Mulla on skill issue. Mitä? Sun pitää niinku hetki mennä yhtä eri suuntaan ja sitten hypätä siihen suuntaan, mihin se tuuli menee, eli niinku suoraan. Sun pitää niinku taimaa se. Sinne päin vielä, siitä sitten aina hyppää. Noin. Ja sitten se sama tossa. Noin. Noin. Okei, let's Toi go. itse asiassa vähän vaikeampi mitä mä luulin. Tää vaan, tästä tulee vähän. Jos tässä tippuu, niin se on kuolema. Ja lock inna. Milloin tulee uusi sortti, Carlos? Ehkä huomenna. Annan tämän puhelimen sille, kenellä Ota, on mistä hienot ootte? vaatteet. Siellä ylhäällä. Mount Kirkpatrick. Kirkpatrick. Joku. Ruvella on kyllä aika kova. Mikä jäbä. Transarctic? Keylighter. Iceländer. Tässä Iceländer. kannattaa koko ajan pomppia, koska muuten saa slaidat. Oh. Ui. Joink. Eiks me ollut joo. tekemässä Mä Carlos en sitä huomannut yhtä tota, mä en peliä? huomannut tota. Joo. Mä en huomannut, että tossa oli toi reikä. Se tulee olla kyllä Joo. paras peli ikinä kyllä. Ai mikä? Spirit Horror 2. Mut se, eikö se oo tullu jo? Niin, mutta sitä updateata. Joo. Ruvel Carlos. kaatui saas. Kuka on se Oh. developeri? Carlos. Sun pitää ehkä niinku... Tupla Vähän V niinku- Carlos. Mä kuulen kohta janoa, oot. Mä en mitään Carlos. Oi hämmätti. Nyt. Mistä sait Let's go. Let's go. Oh joo. Ujaa. Hello. Okei. Jengi. Ei Miksi ehkä me kannata mennään mennä tänne. Abandoned? Okei. Miksi me mennään aala? Oh no. Oo. Oh. Oi. On Eli kyllä Kruvel meni. aika pelot. Oh no. Kattokaa tonne alas, tuolla on joku kuollut äijä. Miksi me Kattokaa. mentiin tätä reittiä? Mennään takas. Oliko Kruvel? Jengi. Ei me... Ei! Kruvel kuoli. Kruvel! Piilos amen. Eikä! Piilos amen. Kaikki rip Kruvel. Rip Kruvel. Rip. Rip. Man. Se oli hyvä mies. Joo. Hyvä Ja mies. matka jatkuu. Jatketaan. Mäkin Oli aika- ehkä kuolen tässä. Samaa. Oo. Yes. Oi. Ui. Miten Miten mä selvisin otettu tuo? Kato miten helppo tuo olisi ollut. Ihan sama. Mä en.
Cloudmaker. Cloudmaker. Aika L-nimi. Tai en mä tiedä. W tai L. On se sille ihan ok. Ok, joo. Seurataan Carlosta. Joo. Carlosta seurataan sitten. Juu. Uaa. Otetaanko Tuleeko tässä nyt Gruvelia? checkpointti? Checkpoint. Siellä kun Cruvel menee. Checkpoint. Mistä täällä on checkpointti? Ai täällä näitä Oi hemmetti, oleva. ei täällä ole. Spaanu viikulle. Uaa. Mistä saa lisää helaa? Täällä saa tämmösiä ajoneuvoja. Eikä, ei voi vitsi. Mene tonne vihreälle Ei napille. kun kato. tossa. Mä jaan mun näytön nopea, kattokaa mitä tapahtuu. No. Mitä? Sä tee sille, että sä painat eskiä. Paina eskiä, sit sä scrollaat tosi nopeasti, kun sä painat pois eskistä. Yritä. Sun pitää olla poistaa se kuista toi hiiri. Ai mitä mä teen? Niinku poistaa sitä siniseltä alueelta. Niinku tossa lumella Paina vaan paino. O tai Iitä. Sekin. Oh no. Pian Oota pohjassa. Voi vitsi. Ai altti. Ai mitä? Oota. Joo. Hyvä. Thanks. Everything is fine. Gruvella sanoo, että se Everything... on tosi lähellä. No, Onko Missä se joo, on tulossa? mennään. onko se elossa? Se sanoo tosi lähellä. Ai mitä? Kuka? Cruvel. Gruvella on ehkä täällä. Mä käyn kattoo se, missä se on. Onks se täällä? Laitoiko se chattiin jotain? Täällä. Se sanoo täällä. Oi Missä jumala, tää? Gravel selviytyy. Eiku Gruvel. Riippuu vähän, että missä se on. Miss oot? Elä. Missä se on? Joo. Nyt tulee vihdoinkin päivä. Jep, nyt näkee. Mä käyn hakee lisää vettä Venäjä. No käy vaan. Ei se edes mäkin tuu. Kuten toi Carlos, niin... Ota, miten mä täytän tuon? Sun pitää vaan käyttää sun vesipulloa sinne. Kosketa niitä. Aha. Toi Carlos, niin se... Kun se sanoi, että paina Oota, niin mä joskus olin niinku pelin lopussa ja sit mulla tapahtui toi, niin mä jouduin kuittaa koko peli. Ai joo. Niin, Me kiitos safe Carlos. road. Tuot sä Gregekin tänne. Joo. Let's go. Greg. Greg. Mitä se sanoo? Onks se siellä? Okei. Mitä nää on? Ei voi. Miten... Onko se mahdollista recoveraa noita helttiä tässä pelissä? En mä oo varma. Se on varmaan hiilaa pikkuhiljaa. Joo. Vai onko se tässä varmaan? Ei. Et se voi. Ei mikään varmaan sua hiilaa. Vai onko se tää energiabaari? On. Ei, Tai ei mulla sekään on. hiilaa. Milloin se Otetaan. Carlos tulee? No se sanoo tulla Gruvella seuraamaan. kaatu taas. Ei kai se kuollut. Ei. Melkein. Onko hyvä? Carlos, tuut sä? Mä oon tulossa Gruvelin kanssa. Hyvä se. Joo. Kuoli. Carlos Gruvel tippuu. Gruvel kuoli.
Elää jaksa. Jätetään vasemmin. Ei kun se on Spavnilla nyt, siellä Basecampilla. Tässä kestää mutta liian kauan. No joo, mutta mehän tehtiin se sääntö, että jos joku kuolee, niin ei oteta. Vai? Jos se on liian kaukana. No kyllä se on aika kaukana. Mitä voitte jo mennä, jos te haluatte. Onks meillä yhtään kattelijoita tässä streamissä, Carlos? Haluatko mennä Greg Ei oo. Kamua? Haluatko mennä? Mennään vaan. Vai? Otetaan noita sitten seuraavalla. Ja vaan siis seuraavalla stageella. Mennään vaan. Kannattaa olla varovainen, täällä voi kuolla helposti. Miten? Kohta tulee tämmösiä... Näet sitten. Töysyjä vai? Niin jussi tämmösiä. Tollasia. Kannattaa... Tässä on moisia käännöksiä, niin kannattaa mennä vähän hiljempaa. Oho. Hyvä. Kannattaa mennä hitaasti. Mä kuolin. Ja silleen hyvällä nopeudella. Etkö sä spafnaa tänne takas? Tässä ei ollut checkpointtia, niin ei me voida. Meidän pitää ehkä odottaa noita. Tai mennä niitten luo. Kun ne kummatkin on siellä base 2. Mennään vaan ottamaan sitten tonne. Me otetaan teitä täällä. Joo. Mulla on vähän helaa. Tai mulla ei oo niin paljon sitä. Ai joo. On sulla tarpeeksi. No joo, kyllä. Täällä on pingviinejä. Vitsi mä ajoin melkein sellaisen yli. On ne varmaan, että saako niitä täällä ajaa. Kuinka pitkään tää peli kestää? No on tää aika pitkä. No niin, tänne pitää etsiä auto näköjään. Onko tää ainakin tunti? No mennään Explorer Escape Cove. Mennään. Nyt pitää Älä sano, että odottaa. meidän pitää uida tää. Pitää uida ja otetaan niitä. Mä spectateaan. Pystyykö tässä? Näköjään. Okei, come on, Carlos. Gruvel vaan AFKta. Ei jum. Ei, kyllä se menee. Okei, ne on nyt yhdessä. Carlos, säkin voit kyllä ihan puhuakin. Joo. Koska me ollaan Ei nyt mitään streamissä. puhuttavaa. Me ollaan tiimi. Uua-tiimi. Okei, hyvä. Kruvel valitsi hyvän paikan. Mä niin, tämän jälkeen pitäis vielä vetää Dorsiakin. Ja meidän pitäis kerkeä vielä sitä tekemään. Kyllä me kerätään. Kerätään vielä vaikka... Sitten kun noi tulee, niin vaikka johonkin Camp 3 tai 4 asti, jos kerkee, niin Jos sitten sitten pelataan sit Dorsia. vaihdetaan Dorsia. Jep. Eikö se oo hyvä, Carlos? Joo. Joo. No nyt siinä, kun muistat sä, kun me oltiin siinä tosi sumuisessa mestassa. No. Ja Onko nyt sulla me mitään siinä sanottavaa kohdalla. Carloksella? Ei. Okei. Eli se on vaan syrjitistä. Selvä. Ne on nyt. Joo, mä Siinä- en näe itteeni enää. Mä spektaan vaan Kruvelia tässä. Kruvel menee... Kannattaa Jerry... Tai no siis... Kuka? Carlos. Kun mä sekoitan sen nimen joskus. Carlos. Carlos. Mhm. Melkein sanoin sun nimen väärin. Miten sä olisit sanonut sen nimen? Oisin sanonut Jeri jotenkin. Ei siinä. Väärä paikka. Menkää noita metallitolppia. Carlos on jumissa. Pääseekö se? Mä oon jumissa. Ei Kruvel. Ei kannata Molemmat haittaa. olta jumissa. Kyllä me tää pärjätään. Oikeesti.
Älä kuola, älä kuola. Minne sä meet? Noniin. Voitte... Hei, sä voit kävellä. hyppää. Oo. Kurveli Kävelkää joutuu takaisin nyt sinne. Ei siinä, vaan sieltä toiseen. Sieltä, joo. Missä Grovel on? Se joutuu alkuun näköjään tänne ajamaan mopoa. Se jotenkin pääsi sinne. Karruksen pitää kävellä. Kun toisen kyyti ei oikein pääse. Jos siitä... Sano... Eikä se tippunut. Tippu. Joo. Nonni. Nonni. Taiko olla pitkä striimi, Niin. kun kaikki vaan tippuu. Carlos on vieläkin kävelemässä. Toi aika liikkuu aika nopeasti. Miksi toi liikkuu äsken mulla niinku, että meni niinku tunti sekunnissa? Toi PM. Tossa pelissä. Oikeesti Grovel tippu taas. Älä jaksa. Joo, Se on varmaan puhelinpelaaja. tyyli. Se vaan hyppii seinään. Me spekteittaamaan Grovelia. Se on tippunut nyt 3 kertaa putkeen. Se kyllä aura Lähetään vaan, ihan sama. Lähetään vaan, kyllä mä uskon, että ne tulee meidän perään. Tää kysyy, että halutaanko mä vetää eri peliä tää kurvella. Ui. Mennäänkö me vetää nyt Dorsia vai ei? Mennään vaikka Dorsiin. Muskin pitää jono. Mä en oo tälläkään pelaa niin paljon Dorsia, niin... Noin. Moro Oletteko te Grovel. hyviä tässä pelissä? Ollaan, ihan ok. Tietää ainakin mitä Täällä on tehdä. aika paljon, mä en oo pitkä aikaa pelannut tätä. Ja katsi tiedät mikä se rus on ja Tiedän, no kyllä en mä nyt niin huono oo. Karluksen toimisto. Mä oon päässyt kyllä 100 OP. Ai joo. Mulla on paljon niitä badgeja. Okei, mennään tän. Yes. Teamwork for the win. Ja Niin, voit päästetään... Päästään 100 OP. monta runnia me vedetään, Carlos? Let's go! Mä tiedän. Niin paljon kuin halutaan. Okei. Mä en varmaan osta mitään tosta. Mulla on 400. Ei kannata ostaa, se tuhlaa vaan enemmän. Moro Ostin Grovel. kaikki itemit. Okei. Do what you like. Mulla on taas delay tässä kävelyssä. Ai joo. Mä ja Carlos ollaan vedetty niin monta videoa tästä, että me ollaan niinku proita tässä pelissä. Mäkin oon aika pro. Okei. Miksi tossa on extra 0? Ottakaa meitä. Tossa on nyt 0004. Viimeksi siinä oli 004. Oota. Niinku 100. Meitä on nyt 4, niin kaappeja tulee olemaan sitä hankalempi niinku saa. Kannattaa katsoa teidän taake, kun siellä saattaa olla niitä crucifiksejä. Joo, Joo, ne on aika OP. niin onkin. Onks se Seek? Niin onks se yhtään niinku vaikeantunut? Ei mun mielestä. Ottakaa nää. Otitte jo. Carl Jumpscare. Oho, meni vahingossa tonne Edelleen todella ärsyttävä. Mikä? Edelleen on todella ärsyttävä. Ai toi delay kävely. Häh? Mitä? Niin. Täällä on Sillä on semmonen... vessapulttua. Sillä on delay. Onko Pystyt sä mennä? fiksaa sitä? Häh? Yritän. Se yrittää... Onko... Pysytään lähellä, et jos se rush tulee. Juu. Tule vaan Carlos. Ai että. Silmä. Okei, päät alas. Pää Katso alas. puksahtaa, jos katot häntä. Joku Jirimo tulee sun sängyn alla, jos katsoo sitä. Jep. Oh no. Okei.
Mä menen Täällä on tähän. 2 kaappia. Ruvel ottais. Okei. Ruvel! Ihan kukaan kuollut. Ruvel! Ei! Eikä! Rest in peace, Ruvel. Mä ostin sille reviven. Paljon sä tuhlasit? No, 30, ei se on niin paljon. Moro, Ruvel. Okei, No. jatketaan striimiin. Ruvel varmaan on tosi kiitollinen. No niin. Mä tein sen takia, että me voidaan jatkaa tätä. Varmaan taas kuolee. Oh no. Ole hyvä. Mä en enää anna kenellekään. Kysy Gruvelilta, että onko se kiitollinen. Ota. Sanoko se niin? Mulla on 2x vitamiini. Ei se varmaan oikein pysty chattaa tässä, kun tässä on tälleen first person ja sun pitää niinku sun hiirellä niinku sä oot ton chattiin, kun se ei varmaan tiedä. Aina sä voit painaa sitä viivaa. Joo, kyllä mä tiedän, mutta Kruvelle ei Siinä varmaan tiedä. F-nappula yläpuolella. Kruvelle ei ehkä tiedä. Wow, Mä fiksasin se. ottakaa vaan tää yksi. Ai mitä siellä on? Chesti. Tietysti. Mä fiksasin sen delay. Okei, hyvä. Mulla on enää 5 robuksia jäljellä. Arvaa monta mulla on. No. 0. Marrikas. Mä voin antaa sulle mun vikat robuksit. Ei oo pakko. Ei tarvi. Tää tyhmä. Mä kuulin pst. No joo, mäkin. Mut ei se oo missään täällä mun lähellä. Tää on varmaan Se oli- tullut... Oh no. Oh no. Onks sulla kaappi? Eikä. Oh. Voi vitsi. On. Oh no. Oh no. Kertaa mennä takas. Oh my god, tulee. Se tulee vielä Ai- takas, uskotaan. Kruvelle sä voit tulla. Kyselevisi. Tuleeko se? Miten Kruvelle selvisi? Se on niin hyvä tässä pelissä. Pro. Se on pro. Ei jos Älkäämmekö sinne? Carlos älä Siinä luo kuuluu pro. noita ääniä. Se on 25 varmaan. Jep. Joo. Jep. Tuleekohan Kruvelle vetää sitä siikkiä? Ehkä. Varmaan. Toivottavasti. Miksi se meni Jos kaappiin? Jos sä selviytyt on... Mulla on 3x vitamiinia. Joo, Mulla mun ei ei, oo yhtä- mun ei mulla ei oo kannata mitään. kuolla tässä. Ne vaan antaa sulle speedia. No niin. Mä voin käyttää sitä siinä siikissä. Niin voi. Okei, nyt on tällainen. No, mä otan ton. Okei, let's go. Sait sä avoimen? En mä tiedä. Saiko Carlos avain? En oo saanut. Ruvel. Sanokaa, jos löytyy open. Joo. Ei oo löytynyt mistään vielä. Tää melkein kaikki huoneet on katsottu. Mä löysin. Okei. Mä tuun. Kaikki täällä ottaa mua. Okei, mennään. Mitä te teette? Mulla olis kyllä... Ei oo, mitä te teette? Ruvel. Sulla on hieno paita. Kiitti. Kamu. Oh no. Tuleeko rushi? No, mä näen kun valotrapsi. Okei, no niin. Joo. Kaikki Oh. kaappiin. Jos ootte valmiit. Mä sain hienoa kuvia kuin Ruvelista. Kiva. Painakaa. Okei. Nyt saa tulla pois. Carlos on semmonen pro. Ruvel selvisi myös. Täällä on oikea ovi. Joo, sorry. Mä menin tänne alla.
Ei siiki tule ihan justi. Joo, se näkee näistä silmistä. No niin. Joo. Okei, Carlos, let's go. Ei tää on vielä se. Kyllä Tässä tää näitä saattaa olla. Tässä on vielä näitä silmiä, niin sen tietää, että ei oo. Bro. Ai jaa. Jep. Ai jaa. Oh. Ei oo rushi, ei oo rushi. Se voi olla. Joo, kyllä Meille se ke- on. Kyllä Meille se on. kerran tuli. Mä menen Ei se- tähän. Nyt tulee siikki. Okei. Jos Minkä rush tulee nyt, niin mä alan jep. Oh. Oh. Lokin. Katsotaan niin Ruvel vetää tää ykkösellä. Let's go. Niinpä sitten kuolee ekossa. Kyllä. Kannattaa aina kattoo, miksi täällä... Mulla ei näkynyt ovea tuossa yhdessä. Ruvel kuoli, ei. Ei. Man Ja down. selviydy. Mäkin. Okei, Mikä tuo on? noin. Mulla... Jos mä syön tällaisen vitamiinin, niin... Kuinen. Jos mä syön tällaisen vitamiinin, niin... Oh no. Rus tulee. Mä menen tähän. Juu. Onks teille tullut siitä jackia? Joskus. Se oli kyllä hyvä jumpskare, kun Carlokselle Se- tuli muistaakseni eilen. Mikä? Se Jack. Okay. Joo. Se näkee siitä Okei. okay. videosta. Silmät on seinässä. Seinän sisällä. Kohta tulee figuure. Osaat sä vetää figuureja? Osaan. Joo. Mä löysin avaimen. That's great. Carlos, mikä on sun lempilaini Miten mun noi kamovideosta? helat, niin miten mä saan mun helat korkeammalle? Hän on tosissaan. Mikä on sun lempi elite? Ai mikä? Niinku Jirimons ja Kamua videosta lempilaini. Ai lempi kamua video. Niinku sana. Niinku okei, let's go, uaa. No se uua on varmaan paras. Okei. Mun mielestä myös. Tää Ai UA pikkumies. on ollut niinku, me ollaan keksitty tää niinku tosi kauan sitten, niinku Tai sitten pikkumies on kans hyvä. varmaan 6 vuotta sitten keksittiin UA. Oho. Missä? Mulle koko ajan tulee näitä feikis. No joo, mullekin. Tuliko sullekin, Carlos? Mulle Karus tulee ei koko kyllä- ajan niitä vaikka se ei edes näy siinä. Missä. Carlos ei oo kyllä ehkä Oi, nyt puhunut on niin figure. paljon kuin aina. Okei, tyypit, login. Jes. Kannattaa Okei. niinku log in. Avaan tän oven 3, 2, 1 nyt. Kannattaa vaan pysyä Mä viimeksi kyykyssä ja ei kuolin mennä tässä. kaappeihin. Joo, ei mennä. Se on vähän liian vaikea se kaappi. Se olisi vaan... Mitä Missä tää napuloita kello? piti käyttää siinä kaapissa? Mä vissi Joku- tohon kello kannattaa. Kannattaa mennä pois sieltä. Nykyään tää figure niinku joskus niinku kääntyy ihan randomisti, niin kannattaa olla varovainen, että ei seuraa sitä. Typpi. Mä löysin ekan Eikö sä kirjan. mitä tuo Ruvelle kirjoitti? En mä oo nähnyt. Okei. Mä muistan, mulla on sellainen paperi, joka on täynnä niitä figure-koodeja, koska mä luulin, että ne koodit välillä on samoja. Ai joo. Mitä se sanoo siis, Carlos? Tai sä sanot sitten kun sillä on Robuksen, niin siitä tulee speed alaviiva UA Wow. Ai kuka on UA? Ruvelista. Tuleeko se Gruvelista UA? Joo, speed UA. Ainakin sanoo niin. Ja hyvä. Sai nimi yhden kyllä. kirja. Tutturutturutturutut. On hyvä biisi. Tää on ihan banger. I know. Onko teillä ollut ihan hauskaa tähän mennessä? Joo. On. Tosi hauskaa itse asiassa. Ai joo. Tää on mun eka
collab niinku live-streami. Ai joo. Mä oon kyllä tehnyt live-streamejä mun kavereiden kanssa, mutta niinku sellaisia ihmisiä kanssa, joita mä en oo ikinä nähnyt, niin sillä... Ai joo. Mä nyt yritän tehdä tätä koodia. Onko siihen tarpeeksi? Mä tsekkaan. Meillä on YKK, V6, 89. Meillä on 9 noita. Joo, mä katon. Okei. Yes. Joo, on tarpeeksi. Tulkaa ovelle. Ja mikä koodi? Sano laitan sä niin mä Uno, kirjoitan. Mä oon laittanut. Kello. Mä laitan Missä koodin. on numero? Mikä koodi on? Mulla on jo laitettu, mä vaan otan Karlossa. Okei, laita se siihen. Joo, mä oon laittanut sen, mä en pitää vaan venää, kunnes Karlos tulee. Carlos, tule. Mennään. Let's go. Päästään pois täältä. Itse se oli väärällä puolella. Ai joo. Tuleeko Kyllä mä hyvää kivaa tossa? 5 figuuria, älä syö mua. Se Voi hemmetti. Kannattaa Se vaan... yksi kerta söi mut tässä. Niinku ihan Joo, tässä se söi ovella. Pistä lukko. Okay, let's go. Yes. Nyt tulee Jeff. Milloin Ei tulee se- Jeff? Se tulee kohta. 53. Yes. Ai tuleeko se Jeff siis milloin? Se tulee jossain vaiheessa. Se ei tule enää nykyään heti, 53. Korjaavan päästä. Ai mikä ovis tulee? Mikä ovi on sit? En mä oikein tiedä Mä varmaan. tiedän, se on... Mene sängyn. Rush tulee. Sano mä menen sitten. Me sängyn alla. Mulla ei oo mihinkään mennä. Oh no. Mä löysin kaupan. Tuleeko se? Siinä kestää joskus hetki. Tuleeko? No me Ei kyllä näköjään kuullaan se. tuu. Ei se varmaan. Ei näköjään. Mennään. Go. Nyt tulee Maija Jeff. Filuna. Nyt tulee Jeff Shop. Mulla on vasta 130 kultaa. Häh? Mulla on Mulla on 280. Onks tähän tullut uusia niinku ovia? Ei vaan Älä kultaa. sano, että se on enemmän kuin 100 ovea. On tässä. Mutta jos sä pelaat eri moodia vaan. Mulla on 200 koinia. Melkein varaa tohon avoimeen. Mä pistän tähän jos kyllä kosta varoina. On kyllä, osta toi avain jos voit. En mä voi. Ei kun mä otan tästä, niin mä ostan sen nyt. Okei. Hyvä. No. Okei, ostin nyt ite siitä. kaikki. Mistä sä... Mulla ei oo. Mulla on tää kynttilä, mut se ei jostain syystä mene päälle. Siitä on varmaan loppunut Sulla pitää olla toi... kynttilä, että se toimii. Häh? Sulla pitää olla siis sytkäri, että se toimii. No mulla ei oo sytkäriä. Mä voin on ihan random. Mä en Mennään, käytä sitä. ottakaa mua. No mitä? Oh no. Oh no. Jos... Okei. Oh no. Täällä ollaan tässä. Joo, kannattaa mennä kaappiin. Nyt. Mä oon kaapissa. Jesuksen nimeä. Jesuksen Yes. nimeä. Oh my god. Yes. Kuoliko kukaan? Ei. Tyypit, tulkaa tänne. Missä sä oot? Tänne Karus sitten. Me ei nyt... Me ei Otetaan. nyt tietää, että kumpi ovi on kumpi. Se voi kuulla. Kuunnellaan. Toi Ei jos. juttua. Se on varmaan tämä sitten. Jep. Carlos on fiksu. Niin onkin. Hei, mut me voidaan mennä tänne, kato. Tukkaa katsomaan. Joo, mä kyllä tiedän. Ei kannata ehkä vetää niitä. Halutaan vaan vetää tää normi läpi. Nehän on aika vaikeita, eikö ookin? Niin onkin. Me kerran yritettiin vetää. Siinähän on 1000 ovea. Niin. 1000 ovea. Se olisi kyllä aika ultimaattinen flexi päästä se. Niinku Joo. se... Pätkä. Uju, Joo. mä sain kaljaa. Ja lisää helaa. Nice. Let's go. Kaljaa.
Moro, Carlos. Ota, mä oon eksynyt täällä. Täällä on niin hemmettin pimeätä. Joo, munkin sytkäri kohta loppuu. Carlos, mä näen sun valon. Tai siis joku, joo moi. Mun tää just loppu. Pitää jotenkin selvitä täältä ulos. Mulla on 5 itemiä. Ootteko te vetänyt sitä Mulla on se vipua? vitamiinikynttilä ja sit lockpick ja sit se avain ja sit kalja. Ai joo. Okei. Mulla on vitamiinia ja kaljaa. Kiva. No se vipu oli ihan tässä oven vieressä, kun sä aloitat. Ihan oikein. Kaikki tuo voiva. On niin ärsyttävä toi pst. Silmä. Oi. Tässä Menetin olisi ollut tosi helaa. mukavaa saada russi. No niin, me oltais ihan 65. dead. Joku. Joo, hyvin menty. Pitäkää teidän päät alhaalla. Joo. Meidän päät kerran poksahti, kun me katsottiin sitä. Ei. Tähän kun sais rushiin, niin ois ihan game over. Onko sulla ikinä tapahtunut noin, Carlos, että tulee tässä rus? On Hieno ovi. kerran. Hieno Mullekin on ovi. joskus tullut. Mulla on tullut itse asiassa se ambushi. Täällä käytät se luuranko-avaimen jossain. Tiedätkö missä? Ai joo, missä se ovi on? Täällä, tuu tänne. Joo. Saadaan ilmastaa sitä. Niin. Haluut sä näitä sitä? Luutit. Ota, missä se on se? Onko se täällä? No täällä. Tässä. Let's go. Nyt kun otat tää kasvi. Kasvi. Kahvi. Tuu Carlos hankkii tää Kahvi on kasvihomma. pikkumies. Se on tuolla. Miksi sä Kun tiputit iltapainalla sytkäri? lettuja. Eiku kuunnelkaa tää. Sytkäri. Tiedän kuka olet, Aleksi. Onko iltapäivänä lettuja? Eikö se ollutkin hyvä? Joo. Joo. Varmaan paras asia, mitä mä oon kuullut. No, totta. Oh, no. Ei, tuleeko se? Toi oli siikki. Tää tänne jos tulee. Tarviiko kukaan sytkäriä? Mulla ei oo... Mä tarvisin muuta ku... kiitos. Mä annan sulle tän. No, kiitos. Joo. Tää toinen siikki on vaan sitten sillä, että sit tulee vaan koko ajan niitä ovia, missä sun pitää saada oikea suunta. Onneksi mulla on Joo. toi, mikä toi on toi. Nyt tulee russi. Oi. Kai sä tiedät, että Ei sun tuu, kannattaa kun täällä on katsoa näin- niinku, kun sä menet niihin ovikohtiin, niin yhtä puolta. Jos se ei oo oikein, niin menet eri puolta. Tiedätkö sä? Joo, noni. GG. Tiedätkö sen tekniikan? Ai en. Tiedätkö sä? Ai minkä? Kun siinä tulee siikissä niitä eri ovikohtia, missä sun pitää valita oikea puoli. Niin siinä sun kannattaa katsoa yhtä puolta. Jos siinä ei ole sitä ovea, niin sitten kannattaa mennä eri puolelta. Onks se sehän on se vaikeampi versio, eikö ookin? Tässä on vaan niitä ovikohtia. No niin, Ota, mistä te ootte? Mä en näe mitään. oota. Karut, sulla on taskulamppu, se tulee pelastaa sitä. Mä oon ihan eksynyt. Ota. Moi. Mä oon täällä. Miten mä olin näin eksynyt? En tiedä. Siin. Onks tänne tullut joku uusi päivitys, kun mä en ihan niin ymmärrä? Siik. Varmaan. Mennäänkö me vetää eri peliä Dorsin jälkeen? Ruvalla kysy. Mitä? Mennäänkö me vetää toista peliä tää Dorsin jälkeen? Ruvalla kysy. Joo, mä tiedän tän. Joo, kyllä mä osaan tän. Kyllä me kai voidaan ehkä. Okei. Jos Elite jaksaa. Ai mihin? Vetää eri peliä tän jälkeen. Ai mitä pelaa?
Niinku jotain eri peliä tän jälkeen. Robloxissa. Vaikka. Joo, mä pääsin tän. Mäkin. Kyllä. Onko sulla Mä mitään oon ihan varma, että peliehdotuksia? joku näistä kaapeissa, niin niiden sisällä on Jack. Ai joo. Se on kyllä aika harvinainen. No niin onkin. Miksi täällä on noin pimeetä? Mä veikkaan, että Ruvella niinku Sähkökatkos. ehdottaa rivalssia varmaan. Onko missä ovessa me ollaan nyt? 85. Me ollaan kohta saadassa. Oh no, Onko? Mä menen tähän. mä menen tänne. Ruvelle otti Murder Mystery 2. Voimme hetki. Ruvel on vieläkin täällä servulla. Niin onkin. Spekteittaako se meitä? Joo. Kuoliko Ruvel? Joo. Joo, se kuuli hetki sitten. Ai täällä on tämmönen... Onko mikä ei, tää? onko Mikä tää jotain on? lockpickia? Mikä mistä tää on? Häh? Mulla on. Okei, tuo ovat tää. Siitä on... Ai. Siitä on ollut niin pitkä aika viimeksi, kun mä pelasin Doorsia. Ai joo. Ootko kattonut nää mun ja Karloksen gameplayt niistä kai ne kaikki? Oon mä melkein kaikki kattonut. Ai joo. Ne on aika hyviä. Onko kiva olla Kamu Uan videossa? On. Kamu uua. Täällä on chest. Tää on tää, mä näissä muistan. ovissa. Mä muutun Tää on hieno. Jirimoniksi. Tän loppustriimin mä nyt muutun Jirimoniksi. Miten sä muutut Jirimoniksi? Venä. Et sä oikein voi resettä. Moi, Moro. nyt on. Mä olen nytten Kirimoni. No niin, nyt Tää tulee nää vähän, hankalat. tää vähän huono tää mun ääni. Oi vitsi, voi vitsi. Nyt ne tulee hankalat. Koittaa mennä kaapille. Ota mä jo. Mitähän? Kannattaa mennä kaapeille aina. Mä joudun lopettaa. Niin, Joo, niin. vaikka. Mä joudun lopettaa vaikka. Heippa. Guess it's just us now. I guess so. Go go. Ai vittu. Come on, kaappi. Mä löysin kaapi. Noin. Oh no. Oh. Voi. Se on nämä äänet. Oliko ton tyypin kaa kiva pelaa? Joo. Sä et vaan puhunut Mä niin katson paljon. tässä meidän kaappi tuhii kohta. Okei, tässä on meidän ovi tuhii kohta. Miksi sä et puhunut niin paljon siinä? Ei mulla ollut mitään sanottavaa. Okei. Go go go. Äkkiä. Onko tässä tulla tää tyyppi? Tuo ei oo se. No. Ei mitään! Ääneks meidän... Mulle tuli tuplahitti, ai saa. Nyt tää loginnaa. Okei, no. Oo sä siinä. Mä oon tässä. Tää on varmaan pisin, mihin me ollaan päässyt ikinä. Varmaan. Miksi mä menin noin nopeesti? Mä oon kuollut. Oh my god. Another man down. Siis mä en... Oh. Mitä tapahtuu? Mä oon maassa. Pystytkö sä Ootko revivaa mua? Mä oon maassa vaan. Mä yritän vielä vetää, että striimi jatkuu. Mä oon ainoa jäljellä. Mä pystyn tähän, Carlos. Mä luotan suhun. Ei kannata. Come on. Tää on huone vaan katos.
Oh my god. Hei, Elite pisti viestiä tähän striimiin. Mitä se sanoo? Sano moi, mä oon Elite. Mulla olikin 10 minuuttia aikaa, mut se liivas. Joo. Ai joo. Yksi. Oh my god. Mä eka kattoja. Arvaa mitä? Häh? Gregek pääs 100 oveen. Luuletko, että mä pääsen tää? Joo. Katsotaan niin. Tää live menee tätä ja... Mä feilaan pahasti. Eikö sitä pysty avaamaan? Ei. Let's do it. Oh my god. Mulle tuli tää kutsiini. Ai joo. Hyvä biisi. En mä ole voidissa. Etkö sä spektaa? Tänään mä pystyn Dorsis. Yritän parhaani. Mä katson tästä Twitchistä, koska mä jonkun takia Dors on rikki. Ei täällä varmaan oo mitään. Jos mä tehdä tull... Ei. Wow. Moro. Can you leave? Voitko herra lähteä? Ei voi käyttää flashlightia, se kuulee. Ai joo. Varmaankin. Mulla ei vaan oo mitään valoa. Näkö se tuttaa, niin Niin onkin. älä nyt tänne. Niin no, Gruveli Aura on kyllä aika ultimaattinen. Elite pisti, että toi figure on pikkumies. No joo. Ei kai se tänne tuu. Oh no. Mulla on just rikki tää peli. Tää ei vielä sano, että mä oon... No, hyvä striimi ja hyvä video. Kiitos Elite ja Kruvel, kun joonasitte meitä. No, heippa.